Hei, voisit sä jeesata? Heittäisit mulle eilisen kahvin pohjat. Mä voisin vaikka nuolla sen pannun, niin ei tarvis tiskata. Mielelläni kyllä antaisin, sillä meillä Cafe-foorumissa pyritään aina täyttämään asiakkaiden toiveet 101%. Ja kaupan päälle saa leveän hymyn. Meillä kuitenkin tarjollaan vain korkealuokkaisia ja tuoreita tuotteita. Astiat pesemme aina välittömästi käytön jälkeen. No voi hitsi. Mulla on tilit miinuksella ja kahvin tarve on tosi kovaa. Olen niin pahoillani, mutta mitäs teillä on laukussanne, kun se on niin kovin painava? Mulla on kassi täynnä oppikirjoja. Painavaa tietoa nääs. Mutta tehän taidattekin olla salavarakas. Tiedättekö, että kirjatorilla voit vaihtaa tarpeettomat oppikirjat rahaksi? Häh? Kirjat rahaksi vai? Se pitää lisää. Menkää ystävällisesti koulumme kirjastoon. Se sijaitsee tuolla. Kirjaston osaava henkilökunta kyllä neuvoo. No mä menen heti sinne. Hei! Kiitos siitä kirjatorivinkistä. No kuule, eipä kestä. Jotenkin teistä huomaa heti, että asiat ovat nyt paremmin. No paljon paremmin. Kyllä kierrätys meinaa kannattaa. Nykyään mä ostankin kirjat kirjatorilta ja saan ne paljon halvemmalla. Nyt meinaa rahaa kyllä riittää. Hei, mä tarjoan kaikille kierrokseen, tulkaa tänne.